Mä oon niin kateellinen kaikille, jotka saa asua Suomessa pienten lasten kanssa. Varmaan niin moni on kateellinen, että mä saan asua New Yorkissa, mutta se kaikella on aina puolensa. Me päästiin viimein lähtee. Siis toi lähteminen oli tällä kertaa niinku ekstra hankalaa. Mulla meinas oikeesti usko jo loppua tossa, että miten voi olla niin vaikeet päästä ulos ovesta. Mut nyt kun ollaan täällä, niin ihana fiilis. Me tultiin tähän Henry Hudson Riverille. Tää on siis ihana paikka lasten kanssa. Tykkään tästä tosi paljon. Ja nykis ihan parasta on se, että aina jotain tapahtuu, kun sä kävelet ulos ovesta. Hyvää kevättä! Mä rakastan sua. Mä rakastan eniten sua. Mä rakastan eniten sua. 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 Mä rakastan sua maailman eniten. Mä rakastan sua maailman eniten. Minä sinua. Tää kahvila on ihan sikakiva. Tää on tässä rannalla. Tonne näin jalkapallon rääkkö tonne. Mennään vaan. Kerrankin sä haluat mennä pelaa jalkapalloa. Mä oon messissä, mulla on pallo aina mukana. Vai jos sä halunnut mennä ekaksi tonne? Voiti perään. Suoraan pelaamaan. Joo. Se sopii kuule mainiosti. Ja jos kukaan täällä Manhattanilla silleen, että haluaisi lähteä lenkkeilemään, niin suosittelen tätä joenvartta pitkin juoksemista, koska tää jatkuu tonne joku 20 kilsaa vaan suoraa reittiä, niin tässä on aina ihan sikan lenkkeilijöitä. Tulee tuuli aika kovaa. Mä luulen, että tästä saattaa tulla meidän elämän paras kesä. Kevät on oikeasti viimeinkin alkanut. Meillä oli niin kivaa tuolla rannalla tai tuolla joella. Nana nukkui sen koko ajan 2-3 tuntia. Ja nyt meidän lastenhoitaja tuli ja mä teen nytten Whole Foods-tilauksen. Available within 1 hour. Eli tosi nopeasti tää tulisi nyt. Mut voi tietenkin valita muitakin vaihtoehtoja, että milloin vaan sä haluut. Amazon ja Whole Foodsin kotiin kuljetus, niin ne on 2 asiaa, mitkä on pelastanut mun elämän täällä. Nyt kevään kunniaksi mä lähden laittaa kynnet. Nykishän pystyy vaan aina kävelee jonnekin paikkaan ja kysyy, että onko tilaa, ja yleensä aina on tilaa. Mä en käy kauhean usein, mutta nyt kun kevät tulee ja varpaan kynnet alkaa sit näkyä vähän enemmän, tän jälkeen niin mä menen kuntosalille ja sitten lapset tuleekin takas ja sitten tulee Aleksin pelitelkkarista. Aleksin jengi ei ole hävinnyt vielä yhtäkään peliä, joten toivotaan, että tänään taas voitto kotiin.
kello on vasta 6:30 illalla. Ja tää pikkunen nukahti. Hän nukahti ruokapöytään. Yksi fani on ulkona, mutta 2 voimalla mennään nyt. Kippis. Voi pientä. Jos mä nyt on ihan rehellinen, niin musta on aika ihanaa katsoa nämä pelit kotona ilman ketään muita tyttöystäviä vaimoja. Et mä voin oikeesti kunnolla keskittyä näihin ja katsoa. Okei, meidän ruokakauppatilaukset tuli. Turpaan tuli. Mä pesin just meikit ja nytten nukkumaan. Good night, New York.